Hei, mikä toi on? Mikä toi on? Mikä toi on? Mikä toi on? Jännis. Meillä menee aina lujaa, lavalla me muistutamme hiukan nikkiliikkuja. Meillä on Stylä J-Cheat ja uudet makkarotsit. Kettoblastereissa me soi himfaan kehysis. Ja kun me tavataan, me elvistellaan. Tää parempaa bändiä ei oo ehkä kellään. Ostaisko auton vai ostaisko veneen? Joo, sä oot kotipoika, lähde meneen. Ruipati raameita laulataan ja komiasti liikkuu pilanteen. Maahan täydeltä magiaa. Olemme rikkaita, liikumme taikalla. Jos jossain on bileet, me ollaan paikalla. Yo, räppäät se, jos mä heitän biittiä. Oi baby, mä rakastan sua. Hiljaa, ei se kyllä sopisikaan mun alakkaan. Ja kai se johtaisikin pikku tyttö meidän lakkaan. Niin koti poika, älä tule meille prassaan. Jos sä tunnet tiloja, ei kun vittu voi. Mikä toi on? Mikä toi on? Mikä toi? Ruipati raameita laulataan ja komiasti liikkuu pilanteen maahan täydeltä magiaa. Hei, tähän sopisi tosi hyvin joku sellainen niinku trendikompi. Turpa kiinni, älä selosta, tai saat päähäsi 357. Ei ole ollut eikä ole eikä tule Jufo nelosta. Kopiot kyykkyyn, touskaa! Ne tulee sano meille, ei teillä riitä rahkeet. Mut ei se mitä meillä on, teitä leveämmät lahkeet. Ollaan nuoria, kauniita, tuhottoman hyviä. Nöyrykoti poika, poimi jyviä! Mikä toi on? Ruipati raameita laulataan ja komiasti liikkuu pilanteen maahan täydeltä magiaa. On karvanopat ja erikoisvandeet. Toink.